Ja sitten etenemme rivakasti seuraavan puheenvuoron. TKI-toiminnasta eilen käytiin jo oikein hyvää keskustelua, ja nyt meillä sitten opetusneuvos Riina Vuorento tulee kertomaan vähän enemmän tästä T&K-rahoituksen monivuotisesta suunnitelmasta ja valmisteluvaiheesta. Ole hyvä. Hyvä. Kiitos Jonna. Ja niin kuin Jonna tässä jo mainitsi, niin me on aika paljon keskusteltu tänään ja eilen tästä T&K-rahoituksen lisäyksistä ja siitä, että mitä niin kuin sisällöllisesti ja rahoituksen käytön tarpeiden osalta tulisi niin kuin tehdä. Ja mä kerron nyt tänään tässä, ennen kuin pääsette syömään ja kotimatkalle, niin vähän enemmän tästä valmisteluprosessista. Eli ei ole tarkoitus mennä niihin sisältökysymyksiin. Hallitusohjelmassahan oli tästä monivuotisesta T&K-rahoituksen käytön suunnitelmasta linjattu prosessin osalta muutamia asioita. Ensinnäkin sen, että opetus- ja kulttuuriministeriö ja työ- ja elinkeinoministeriö yhdessä tämän suunnitelman valmistelee. Tässä valmistelutyössä tulee laajasti kuulla ja osallistaa sidosryhmiä, ja tutkimus- ja innovaationeuvosto tätä työtä johtaa. Ja nyt tämän ensimmäisen kohdan osalta opetus- ja kulttuuriministeriö ja työ- ja elinkeinoministeriö on yhdessä lokakuussa asettaneet tämmöisen työryhmän, joka tämän monivuotisen suunnitelman valmistelusta vastaa. Siellä työryhmässä on mukana kaikki ministeriöt, oikeusministeriötä lukuun ottamatta. Siellä on korkeakoulusektoreiden edustus, siellä on tutkimuslaitosten edustus ja elinkeinoelämän liittojen edustus mukana. Ja tätä kuulemistyötä on tehty erityisesti nyt marraskuun aikana, ja tutkimus- ja innovaationeuvostokin on saatu asetettua viimein ja on päässyt jo ilman ministereitä ymmärtääkseni kertaalleen kokoontumaankin. Täälläkin taitaa olla useampi neuvoston jäsen paikalla. Ja nyt sitten tässä, kun on neuvostokin saatu asetettua, niin teemme sitten tämän työryhmän ja neuvoston taustavoimien kanssa yhteistyötä niin, että saadaan nämä kaksi ryhmää sitten ja niiden valmistelutyö hyvin soljumaan ja osumaan yksiin. Tästä valmistelun lähtökohdista kaikki hyvin tiedetään, että meillä on tästä vuodesta lähtien ollut tämä historiallinen valtion T&K-rahoitusta koskeva laki voimassa, ja ensimmäiset sen mukaiset rahoituslisäykset tulee ensi vuodesta 2024 lähtien voimaan. Ja sen lisäksi se laki kertoo myös erinäisiä asioita tästä suunnitelmasta ja sen sisällöstä ja siitä, että mikä se sen suunnitelman tarkoitus on. Eli tämä suunnitelma, se tulee sisältämään nämä valtion T&K-rahoituksen lisäysten päälinjat. Ei ole siis tarkoitus, että suunnitelma ja ikään kuin sisältää sitten ne niin kuin tarkat kohdennukset, vaan ne tehdään normaalisti valtion budjettimenettelyissä ministeriöiden esityksistä. Ja lisäksi siellä käydään lävitse sitten näitä tätä järjestelmää koskevat tavoitteet ja toimenpiteet. Tarkoitus on, että tästä suunnitelmasta tehdään aika tiivis. Se tulee olemaan erityisesti meidän hallituksen päätöksentekijöiden käytössä, joten on ajateltu, että on syytä palvella heitä tavalla, joka sitten parhaalla mahdollisella tavalla sitten vaikuttaa siihen heidän työhön. Eli aika tiivistä työtä ollaan tekemässä. Sitten meillähän on muutenkin tätä taustatyötä jo paljon tehty. Ensimmäinen tämmöinen monivuotinen suunnitelma teki jo parlamentaarinen, toinen parlamentaarinen TKI-työryhmä, ja se on jo yksi osa ja pohja tässä valmistelussa. Lisäksi hallitusohjelma antaa merkittävästikin ohjeistusta siitä ja ohjausta siihen, että miten näitä T&K-rahoituksen lisäyksiä tulisi kohdentaa. Ja toki on myös tehty jo tiettyjä ratkaisuja nyt hallituksen osalta ensi vuoden budjetissa, joka on vielä eduskunnan käsittelyssä.
Ja tässä ehkä vielä tulee tarkempaa prosessikuvausta sitten hetken päästä joistakin niistä lisäyksistä. Ja sen lisäksi tämä talousarvioesitys toki jonkun verran myös sitoo niiden tulevien vuosien lisäyksiä ja niitä niin kuin päätöksiä, joita sitten tulevina vuosina tarvitaan. Ja valmisteluaikataulusta voin sen verran lyhyesti tässä vielä sanoa, että tarkoitus on, että noin alkuvuoden aikana tässä työryhmän ja tutkimus- ja innovaationeuvoston hyvässä yhteisessä kanssakäymisessä tämä suunnitelma tulee niin kuin sellaiseen muotoon, että se sitten vielä lausuntokierrokselle tulee, laajalle lausuntokierrokselle, ja sitten päälinjaukset tulevat käyttöön sitten jo hallitukselle kevään kehysriiheen, joka on noin huhtikuun puolivälissä. Ja tarkoitus on, että tämä suunnitelma annetaan valtioneuvoston selontekona, jolloin se sitten menee myös eduskunnan käsittelyyn sen jälkeen, kun siitä on valtioneuvosto yhteisesti päättänyt. Eli tällainen noin pääasiallisesti pyrkimys on kuitenkin, että suurimmaksi osaksi olemme valmiita siihen kehysriiheen mennessä ensi keväällä. Oikeastaan mulla ei ole tästä muuta tällä kertaa, mutta hyvä. Kysymyksiä voidaan. Joo, nyt olisi kysymyksiä tai kommentteja. Yksi tai kaksi olisi aikaa. Oliko tämä niin selvää jo kaikille? Hyvä, ei taida olla. Hyvä. Joten jatkamme eteenpäin. Kiitoksia Riina oikein paljon. Kiitos. Ja sitten mennään vielä tähän koulutus- ja osaamistason noston tematiikkaan. Ja minkälaisia toimenpiteitä siellä meillä on, ja siitä tulee meille puhumaan opetusneuvos Paavo-Petri Ahonen ja sitten Sanna Hirsivaara. Olkaapa hyvä. No niin, hyvää iltapäivää. Muutama sananne vielä tästä koulutus- ja osaamistason nostosta. No niin, me keskusteltiin eilen aika paljon tästä korkeakoulutuksen kasautumisen ilmiöstä. Ja tämä dia herättää meidät niin kuin siihen ajatukseen, että meillä on tosi paljon vielä kuitenkin niin kuin tekemistä siinä, että miten me saadaan nämä aloituspaikat riittämään ja erityisesti korkeakoulutuksen ensikertalaisille. Eli tämä kalvo kuvaa sitä, että millaiselta niin kuin takamatkalta ikään kuin moni koulutusala vielä lähtee. Eli kyllä meillä on paljon tässä niin kuin vielä tehtävää, mitä me voidaan tehdä ja miten korkeakoulut voi tehdä, jotta me saataisiin niitä ensikertalaisia sinne korkeakoulutukseen ja kaikki nuo meidän koulutuspaikat täyttymään. Toinen asia, mihin on tietenkin hyvä myös kiinnittää huomiota, on se, että minkä ikäisenä se korkeakoulututkinto sitten aloitetaan. Me tehtiin vähän pistotarkastelua ministeriössä yhteen tutkintoon johtavassa koulutuksessa, ja huomattiin, että yhden niin kuin alan sisällä yhdessä tutkinnossakin on tosi paljon korkeakoulujen välisiä eroja siinä, että kuinka paljon siellä on ensikertalaisia ja kuinka paljon siellä on nuoria opiskelijoita. Ja me löydettiin korkeakouluja, jossa saattoi olla hyvinkin alhainen nuorten vetovoima, mutta silti paikat saatiin aika paljon täytettyä nuorilla opiskelijoilla. Ja oli myös korkeakouluja, jonne oli hyvin paljon nuoria hakijoita, ja silti sen nuorten aloittajien määrä oli aika alhainen. Että kyllä tässä on paljon vielä tekemistä ja ihan tutkintotasollakin sitä tarkasteltavaa, että mikä on tietenkin se ensikertalaisuuskiintiö ja mikä on se koulutuksen järjestämistapa sellainen, joka sitten sopii erityisesti ensikertalaisille. Mennään vielä eteenpäin. No niin, niin kuin tässä on kuultu, niin meillä on tietysti valmisteilla tämä koulutustason noston ja tarpeettoman kasautumisen eston ohjelma. On tarkoitus valmistua ensi keväänä budjettiriiheen mennessä, mutta niin kuin tässä ollaan keskusteltu jo eilen ja tänään, niin kyllähän meillä on paljon toimenpiteitä jo meneillä. Rahoitusmallissa on tarkoitus luoda kannusteita koulutuksen läpäisylle,
mutta myös ensikertalaisen aseman helpottamiseen. Yksi keskeinen osa on se, että mitä sitten tarjotaan niille opiskelijoille vaihtoehtoja sille tutkintoon johtavan koulutuksen niin kuin suorittamiselle. Mitä muuta sitten olisi tarjolla. Yksi aika keskeinen on nämä pienet osaamiskokonaisuudet, josta on tulossa pilotti ensi keväänä, ja siinä se maksullinen tarjonta, mutta toinen on sitten tämän avoimen korkeakouluopetuksen järjestämisedellytysten vahvistaminen, mihin liittyy ehdotus siitä, tätä enimmäismaksua, jota voidaan periä koulutuksesta, nostettaisiin 45 euroon. Ja nyt vuodenvaihteessa on tarkoitus tämä asetusmuutos tulla sitten lausunnolle, jolloin se voi sitten ensi keväänä tulla voimaan. Lisäksi meillä on tulossa lisää rahoitusta näiden aloituspaikkojen lisäämiseen. Tämä haku on tällä hetkellä valmisteilla. On linjattu näistä painopistealueista. Ne olisi sosiaali- ja terveysala ammattikorkeakoulutuksessa ja sitten varhaiskasvatuksen opettajakoulutus yliopistossa. Me puhutaan noin 2000 aloituspaikasta ja tosiaan tällainen rahoitushaku on sitten myös meillä tällä hetkellä valmistelussa. Kiitos. Hyvää aamupäivää. Erinomaisen ajankohtainen asia tällä hetkellä on tohtorikoulutuspilotti, josta kansliapäällikkö eilen puhukin varsin kattavasti, voisi sanoa, niin kuin sen taustoja. Tässä tulee vähän kertausta ja hieman sitten uutista myös. Tämän taustallahan on laki T&K-toiminnan rahoituksesta 24-30, joka on tämän, niin kuin mahdollistanut tämän pilotin, ja yksi iso driveri on sitten sen parlamentaaristen työryhmien työ ja siellä mainitut osaamistason noston tavoitteet, joista Riina äsken puhuikin. Tätä on vuoden ajan valmisteltu. Vuosi sitten vastaavassa johdon päivässä tapasimme yliopistojen tutkimuksesta vastaavia vararehtoreita. Heidän kanssa keskusteltiin muun muassa siitä valtavasta määrästä T&K-henkilöstöä, mikä tarvitaan vastaamaan tätä nousevaa rahoitusmäärää, ja silloin myös alustettiin tätä tohtoripilotin toteuttamista. Tästä on myös tämän vuoden aikana laajasti sidosryhmien kanssa puhuttu, minkälaisia suunnitelmia meillä on meidän hallinnonalalla sitten, kun tulee se aika, eli budjettivalmistelu viime kesänä. Ja tämä on niin kuin tavoitteena ollut, että on hyvin laajasti myös muidenkin hallinnonalojen, muita hallinnonaloja tavoittava niin kuin toiminta tämä pilotti. No, hallitusohjelmassa tuli myös sitä osaamistason nostosta, mutta ennen kaikkea nyt sitten, kun valtioneuvosto esitti talousarvion eduskunnalle 9. päivä lokakuuta taisi olla, niin silloin saatiin tuotantoon tämä pilotti, jos voi niin sanoa, 1000 tohtoria, melkoinen määrä rahaa, ja niiden suhde on se, että on olemassa kutakin väitöskirjatutkijaa vastaava kulu, palkkoja, sivukuluja ja ohjauksen kuluja, joista sitten tämä 1000 tulee vastaten runsasta 260 miljoonaa euroa. Ja kaikki tämä rahoitus niin pitää jälkeenpäin sitten näkyä tilastokeskuksen tilastoissa T&K-menoina. Se on ehdoton vaatimus sitten ihan lainkin perusteella, tai nimenomaan lain perusteella. Me ollaan annettu tässä hakuvaiheessa paljon ideointimahdollisuutta, innovaatiomahdollisuutta sinne yliopistoille, tehdä erilaisia tapoja kehittää sitä tohtorikoulutusta. Ja tämmöisenä tavoitteena kehittämisessä on myös joustavoittaa, nopeuttaa sitä tohtoriväitöksen suorittamista yliopistoissa. Ja keskustelu on ollut hyvin positiivista monilla tahoilla, niin kun ymmärretään se tarve, tai nähdään se tarve samalla tavalla, eli tehostamisen varaa on. Suomen Akatemialle suuret kiitokset siitä työstä, mitä he ovat tehneet jo tähän astikin. Eli he tulivat tähän meidän kanssa toteuttamaan tätä hakua. Haku avautui marraskuun alussa, tai siis hakuilmoitus julkaistiin marraskuun alussa, ja nyt sitten viimeiset 2 viikkoa marraskuussa on ollut hakujärjestelmä auki. Ennen marraskuuta meillä oli kova kiire siellä
ministeriössä ja akatemiassakin marraskuussa. Teillä yliopistoissa on ollut todella kiireistä pistää tätä pystyyn. Ollaan siitä kuultu ja paljon keskusteluja käyty ja hyvä niin, että on vahvasti ollut viestintää puolin ja toisin. Ja nyt sitten taas se kiireen pallo siirtyy meille päin, aluksi akatemialle ja sitten vähän myöhemmin meille. Eli Suomen Akatemian arvioittaa nämä hakemukset kansainvälisessä paneelissa tammikuun alussa, ja se on sitten oleellinen lähtökohta meille ministeriössä tehdä näitä päätöksiä. Se uutinen, mikä tässä on, on nyt se haku, joka päättyi toissapäivänä, ja ne hakemusmäärät, ihan lyhyesti, meillä ei tarkempaa tietoa vielä sisällöistä ministeriössäkään ole, mutta akatemian mukaan lippulaivojen tutkimusalojen hakuun tuli 14 hakemusta, ja niissä hakemuksissa oli 5–31 partneria, mikä on sitten itse asiassa tuo 31 on aika merkittävä määrä ja osoittaa, että siellä on hyvinkin paljon yliopistojen ulkopuolella sitä kiinnostusta tässä. 1270 paikkaa alustavasti ja sitä voi verrata siihen 800 paikkaa, mikä on tarjolla tässä lippulaivojen tutkimusaloille suunnatussa haussa. Ja vapaasti haettaville tutkimusaloille 28 hakemusta tuli. Sielläkin partnereita aika runsaasti, niin kuin tuosta kalvolta näkyy. Vajaa 1000 paikkaa on haettu, ja sitä tulee niin kuin verrata siihen 200, mikä siellä on tarjolla. Eli suurempi hakupaine on selvästi siellä vapaasti haettavissa väitöskirjatutkijan paikoissa. Ja vielä ihan viimeiseksi, eli ensimmäiset väitöskirjatutkijat tässä pilotissa aloittaa elokuussa, ensi elokuussa, ja sitten ne, jotka ei siihen ehdi, aloittaa, niin sitten tammikuussa 2025. Näillä lyhyesti, kiitos. Hyvä, kiitoksia Sanna ja Paavo-Petri. Ja nyt onko näihin tietoiskuihin kommentteja? Ja sielläpä on. Ensin Karlo, ja onko sitten Kai siellä vai? Joo, kiitoksia tästä. Ollaan kiinnostavien haasteen äärellä. Ihan vain sellainen ehdotus, joka voi olla epäsuosittu, että nyt kun nähdään tämä hakupaineen ero, niin ainahan voi vähän virheellisiä päätöksiä hiukan muuttaa, eli sitä painotusta muuttaa esimerkiksi 700-300 tai 750 tai jotain vastaavaa, koska kyllähän tuossa nyt näkyy tietynlaista epäsuhtaa, ei muuta. Ja Kai Nurlund, Helsingin yliopiston koulutusvararehtori. Kiitos hyvistä esityksistä. Minulla olisi yksi kysymys koskee noita avoimien opintopisteiden maksua ja pieniä osaamiskokonaisuuksia. Me ollaan hyvin mielellään oltaisiin luomassa uusia pieniä osaamiskokonaisuuksia, joilla ihmiset todella voi täydentää osaamasta ilman sitä tarvetta tehdä koko tutkintoa. Mutta koska tällä näkymin, niin sillä ei ole mitään muuta rahoitusmekanismia kuin tämä avoimen maksut, jos me tehdään se normiopetuksella eikä täydennyskoulutuksena, niin mä pahoin pelkän, että tuo ehdotettu katto 45 euroa ei tule riittämään, että kalliita aloja, niin kuin labraajoja ja potilastyötä sisältyviä aloja voitaisiin avata. Ja kysymys oikeastaan on, että kun tuo on kuitenkin vain maksimi, niin miksei se voisi olla suurempi ja sitten alan kustannuksen mukaan, niin voitaisiin asettaa pyytää niin paljon rahaa, että se todella kannattaa avata sitä koulutusta. Tähän jos nopeasti kommentoin, niin tällä hetkellähän tietenkin yliopistot voivat myydä ihan kaikkia mahdollista koulutusta niin kuin täyteen markkinahintaan, että myös niitä tutkinnon osia voi niin kuin myydä kyllä ihan täyteen hintaan, että mikään sitä ei estä, että täydennyskoulutuksena voidaan tehdä näitä pienempiä osaamiskokonaisuuksia, mutta tietenkin myös niin kuin pidempikestoista koulutusta, ja se hinnoitellaan sitten markkinaehtoiseen hintaan, että tietenkin tässä avoimen korkeakouluopetuksen taustalla on myös tämä niin kuin pitkä tasa-arvotavoite ja tällaisen niin kuin toisen mahdollisuuden niin kuin tuominen henkilöille, joilla ei ole sitä aiempaa, tai siis ei ole ollut pääsyä niin kuin korkeakoulutukseen syystä tai toisesta, niin se tietenkin niin kuin asettaa rajansa niin kuin osittain myös sille, että kuinka rajuja muutoksia sitten on niin kuin tarkoituksenmukaista tehdä tähän avoimesta korkeakouluopetuksesta perittävää maksua, mutta tietysti vain niin kuin,
sitten markkinat on niinku rajana sille, että kuinka paljon niinku muusta voidaan sitten maksuja periä, mutta se saattaa olla ehkä vähän semmoinen hyödyntämätön voimavara, että niitä tutkintojen osia ei ole välttämättä kovin paljon sitten myyty ihan täyteen hintaan maksullisena täydennyskoulutuksena, että se on ollut pitkään mahdollista ja lakia tältä osin sitten myös selkeytettiin tuossa useampia vuosia sitten, mutta haluaako Jonna vielä kommentoida tätä kysymystä? Joo, mä voin ehkä sanoa, että sitten pienten osaamiskokonaisuuksien kohdallahan tässä kansallisessa työryhmässä on lähdetty siitä, että sillä pyritään nyt löytämään niitä ratkaisuja siihen työelämän nopeasti muuttuviin osaamistarpeisiin, ja siinä ei ole lähdetty nyt liikkeelle pelkästään niistä tutkinnon osista, vaan siitä, että niitä kehitettäisiin yhteistyössä työelämän kanssa, ja siinä katsottaisiin ja räätälöitäisiin niitä koulutuksia nyt sen mukaisesti. Ja tämä pilotti, joka keväällä, tai kokeilu, mitä me nyt niin pyritään keväällä saamaan auki, on juuri tätä korkeakoulun ja työelämän kanssa liittyvää kokeilua, kehittämistä siihen, ja työelämän kanssa ollaan käyty keskustelua siellä, että siellä on myös valmiutta siihen maksamiseen, mitä Sanna sanoi, mutta toki he odottavat myös, että he saisivat sitten sitä tarvittavaa räätälöityä koulutusta, joihin nämä tutkinnon osat sitten taas itsessänsä eivät ole aina vastanneet. Ja sitten taas sen avoimen korkeakoulutuksen osalta me puhutaan siitä tutkinnon osista, ja siinä on sitten myös muita näkökulmia mukana, joita varmasti tullaan niiden erityisryhmien osalta tarkastelemaan osana sitten sitä kevään kasautumisen toimenpideohjelmaa. Kiitos. Heikki Kuutti sivistystyönantajista ja kohta Sivistysala ry:ltä. Mainostettakoon sitä tässäkin kohtaa, että järjestömme nimi muuttuu. Pakko oli pyytää tässä kohtaa puheenvuoroa, kun pienistä tutkinnon osista ja vastaavista terminologiasta on käyty keskustelua järjestömme puitteissa ammatillisen koulutuksen sektorilla, jossa tehtiin havainto, jonka halusin välittää teillekin. Pieni tutkinnon osa kuulostaa tosi kurjalta. Voisimmeko keksiä paremman termin, ensinnäkin jättää se pieni sana kokonaan sieltä pois. Ja ammatillisen koulutuksen osalta yksi innovaatio, jota on yritetty edistää, oli se, että mitä jos tutkinnon osien sijaan puhuttaisiin osa tutkinnoista. Korkeakoulutukseen varsinkin, kun liittyy myös statuskysymyksiä ja kysymyksiä siitä, mikä näyttää hyvältä CV:ssä, mitä minun kannattaa itselleni hankkia, niin diplomi, moduuli, voisiko jostain tällaista termeistä löytyä hyvä ratkaisu siihen, että myös näiden kokonaisuuksien, miksi niitä päätämmekin kutsua, vetovoima kasvaisi. Kiitos. Mä voin kommentoida lyhyesti, että terminologinen keskustelu on hyvin lähellä sydäntäni, ja olen tätä käynyt jo useamman vuoden ajan myös kansainvälisesti, ja varmasti tätä mietitään. Hyvä palaute on tullut useaan kertaan, ja varmasti tässä kokeilussa ja siinä viitekehystyössä, mitä korkeakoulujen kanssa on nyt rakennettu, ollaan pyritty juuri ottamaan ja miettimään tätä kysymystä siitä, että mikä se tietynlainen tunnettuus on myös sen työelämän kannalta sitten sen osaamiskokonaisuuden osalta, ja tätä keskustelua epäilen jatkamme vielä tässä kuukausien aikana. Kiitos. Kiitos. Kun olen kyselyiässä, niin kysynpä nyt, että tästä tohtorikoulupilotista, näistä päätöksistä, että meillä ei ole ihan selvää, että miten OKM tulee tekemään päätökset sitten näistä konsortioista, onko ne konsorttiokohtaisia vai konsorttioiden sisällä yliopistokohtaisia paikkamääriä, vai miten tämä päätös tullaan tekemään, ja joka tapauksessa teillä tulee olemaan aika lukuisa määrä päätöksiä ilmeisesti tehtävissä, noin niin kuin virkavastuulla olevia päätöksiä, niin ihan tästä prosessista kysyisin, että saammeko me esimerkiksi Itä-Suomen yliopistoon tietyn paikkamäärän, joka me jaetaan sitten itse niihin konsorttioihin, missä ollaan mukana, vai tuleeko ne konsorttiokohtaisesti ne päätökset? Kiitos. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että Suomen Akatemia seuraavaksi arvioittaa hakemuksia, se on se oleellinen lähtökohta meille edetä sitten päätöksiin tammi-helmikuussa. Yliopistot ovat hakijoita, eli eihän meidän tarvitse tehdä päätöksiä kuin yliopistojen lukumäärän verran tässä periaatteessa, mutta kuitenkin kokonaisia konsortioita mä itse näkisin, että tässä arvioinnin perusteella laadun perusteella sitten rahoitetaan. Ja sitten on vielä kysymys siellä. Joo, kiitoksia. Vesa Saarikoski, JAMK.
En muista kuuleeni päivien aikana sanaa digivisio. Siitä varmaan jossakin on jotakin todettu, mutta kuitenkin merkittävä hanke, jossa tehdään monenlaista tulevaisuusnäkymää. Ja mietin sitä nyt tuossa suhteessa tuohon jatkuvaan oppimiseen, miksei näihin pieniin osaamiskokonaisuuksiin, miten niitä sitten järkevästi pitäisikin nimetä, mikä oli hyvä kommentti, että niiden pitäisi varmaan olla siitäkin näkökulmasta mietittyjä. Mutta lähinnä mietin, että mitä opetus- ja kulttuuriministeriö tällä hetkellä ajattelee digivisiosta ja siihen liittyvistä kansallisista tavoitteista, jossa tietysti aloitetta on pitkälti korkeakouluilla, mutta ikään kuin ministeriön näkökulmasta. No, tietysti hallitusohjelmassa jo lähdetään siitä, että korkeakoulujärjestelmää kehitetään eteenpäin digitalisaatiota ja tekoälyä hyödyntäen. Ja digivisio varmaan tässä on yksi keskeinen lähtökohta edelleen. Ja kuten kaikki korkeakoulut toivottavasti tietävät, ainakin olivat mukana hakemuksessa, meillä on tällä hetkellä päätöksentekon alla se viimeisin Suomen elpymis- ja palautumissuunnitelman mukainen rahoituspäätös, jossa tätä RRF-rahoitettavaa hanketta viedään loppuun. Ja tietysti odotukset myös ministeriön osalta ovat korkeat. Siellä tapahtuu sitä juuri, mitä pitää tapahtua. Tarjontaa tuodaan yhteen, sitä on helpommin löydettävissä ja hyödynnettävissä niin jatkuvan oppimisen, mutta niin kuin digivision alkuperäisen suunnitelman mukaisesti myös tutkintoon johtavan koulutuksen osalta. Oppijoilla on helpompi yhdistää. Tämä liittyy myös kysymykseen läpäisystä siitä ja tutkintojen ja opintojen sujuvuudesta siitä, että missä määrin voidaan tehdä yhteistyötä ja oppijat hyödyntää myös sitä tarjontaa, mitä mahdollisesti löytyy paremmin sillä hetkellä ehkä siitä toisesta korkeakoulusta ja saada sitä kautta myös niitä opintoja sujuvasti etenemään ilman, että sitten täytyy välttämättä odottaa sitä seuraavaa vuotta, että se sama kurssi on sitten tarjolla. Tällaisia ajatuksia tällä hetkellä, mutta digivisio-odotukset ovat korkeat korkeakoululle nyt, että nämä lupaukset lunastetaan. Kiitos. Oliko tähän vielä muita? Siinä, ole hyvä. Sitten tämä on viimeinen kysymys, koska meillä on vielä muutakin ohjelmanumeroa täällä jäljellä. Kiitoksia. Onko tämä toistan kollegan kysymyksen? Tämä on aika tärkeä tälle yhteisölle. Meillä on ollut viime kuukausina aika semmoiset traumaattiset jäsenten väliset, niin kuin miten näitä paikkoja jaetaan. Ja nyt kun näyttää, niin niitä on haettu enemmän kuin jaossa. Ja se yksinkertainen kysymys on sitten, että kun päätös tulee, niin onko jäsenten väliset yliopiston sisällä vai lippulaivojen sisällä? Eli kun tulee vaikka puolet rahoituksella, joku on saanut yhden paikan ja sitten tuleekin puoli paikkaa, kuka päättää, onko se nolla paikkaa vai yksi paikka? Ja tämä on, niin kuin, se on ihan akuutti iso kysymys sitä, että miten se päätös tulee, ja jos nyt ei ole vastausta, olisi hyvä tietää se, että voi henkisesti valmistautua tähän taistoon. Kiitos. Kiitoksia. Äsken jo mietin, että enpä lähde tästä positiosta linjaamaan niitä meidän päätöksiä, että sitä mä en voi tehdä, mutta kyllä mun oma käsitys on se, että kokonaisia konsortioita rahoitetaan. Kokonaisia niin kuin alakohtaisia pilottikonsortioita rahoitetaan. Hyvä. Päätämme tähän tämän keskustelun.